Okei, meillä olisi tällainen yksi yhteinen missio kaikille. Tää on oikeastaan tällainen kainopyyntö. Okei, hei, meillä on tarpeeksi näitä kaupunkia, missä ihmisiä kuumotetaan. Jatkuvasti katsotaan tälleen silmällä. Ihmisiä pamputetaan. Kotiin tunkeudutaan. Ihmisiä nöyryytetään. No tarpeeksi näitä! Joko perustetaan hamppukaupunki, missä talot on hamppua tietenkin. Josko perustetaan kauniimpi kaupunki, kuin Turku, Tampere tai Helsinki. Joku missä olisi aina parempi meininki, joka kadun kulmassa tultirinki. Ja siellä voit nähdä sä poliisinki, ja kaikilla on lepposa meininki. No joko perustetaan hamppukaupunki, missä talotkin on hamppua tietenkin. Joko perustetaan kauniimpi kaupunki, kuin Espoo, Vantaa tai Helsinki. Joo. Joko perustetaan, pistetään pystyyn vähän vasarain naulaa ja mitä kaikkea siihen tarvitaan. Jotain oma-aloitteisuutta. Perustetaan oma kylä, tää on se juttu. Joko perustetaan hamppukaupunki. Joko perustetaan hamppukaupunki.